pakkasta on 11 astetta. Justi ajettu latu tästä. Hyvä on luistu. Niin kuin eilen käytiin Hiltasella vetämässä. Meillä on kympin lenkki. Tosi hyvä luisto. Luistoja pitää. Tästä mennään kummituskämpä ohi, jos me uskalletaan. Ei siinä rupea kummittelemaan. Siinä se on kummituskämpä. Suoraan vaan menemme. Se on Luttojoki tuo. Siinä on kansallispuiston merkkejä. Tästä nyt lähdetään jatkamaan tuonne kohti Kaunispäätä ja sieltä lasketellaan mökille takaisin. Thank you.
Oho. Siitä menee ura.